vähän samoista aiheista jatkan kuin Tarja, mutta enemmän tässä niin kuin tuon tätä sukupuolinäkökulmaa esille. Eli Tarja tässä näytteli jo tätä kalvoa, jossa nämä prosentit on muuttuneet numeroiksi, mutta joka tapauksessa tässä vain ihan taustaksi, että kun mä rupean nyt puhumaan tästä naisten ja miesten vähän erilaisesta työllisyydestä ja työllistymisestä, niin on hyvä muistaa, että nämä maahantulon syyt on vähän erilaisia. Eli naisista 12% on tullut työvuoksi Suomeen, miehistä 24%. Eli joka neljäs mies on muuttunut Suomeen näistä vuonna 2014 meillä asuneista ulkomaalaistaustaisista henkilöistä, muuttunut Suomeen työsyistä, ja naisilla taas nämä perhesyyt on huomattavasti yleisempiä. Ja sitten taas jos katsotaan, Tarja näyttikin näitä, että mistä nämä meidän taustamaaryhmät koostuu. Tässä vielä vähän sitten tätä sukupuolirakennetta, eli Venäjä ja entisen Neuvostoliiton taustaiset henkilöt on, tai tämä ryhmä on tämmöinen aika naisvaltainen, virolaistaustaisissa aika 50-50, aasialaisissa myöskin aika naistaustainen, mutta näissä muissa ryhmissä on enemmän miesvaltaista porukkaa. Mutta sitten jälleen kerran kertauksen vuoksi tämä yleinen työllisyysaste 20-64-vuotiailla Suomessa vuonna 2014. Eli me ollaan käytetty tätä 20-64 ikärajaa sen takia, koska ajatellaan, tämä on tämmöinen EU-indikaattori, ja lisäksi me ajatellaan, että tämä alle 20-vuotiaiden työllisyys ei meitä nyt niin hirveästi kiinnosta, koska se on ihan hyvä asia, jos siinä vaiheessa nuoret on opiskelemassa eikä työelämässä. Mutta tässä tosiaan käy ilmi, että ulkomaalaistaustaisten miesten ja suomalaistaustaisten miesten välillä ei ole juurikaan eroa. Ja sitten taas jos katsotaan suomalaistaustaisia miehiä ja naisia, niin siinäkään ei juurikaan eroa. Et meillä on hyvin samanlaiset nämä työllisyysasteet, ei juurikaan sukupuolieroa. Eli tässä porukassa nyt erottuu nämä ulkomaalaistaustaiset naiset. Kaikki on toki suhteellista. Tämä 56% ei ole mitenkään alhainen luku, jos katsotaan valtaväestön naisten työllisyysasteita jossain Etelä-Euroopan maissa, Italiassa, Kreikassa, Espanjassa tuolla. Se on ihan tätä tasoa jopa alhaisempikin. Mutta nyt tietenkin, kun eletään Suomessa, meillä on julkinen päivähoito, meillä on ilmainen päivähoito pienituloisille perheille, meillä on tämmöinen tasa-arvoideologia täällä ja ajatus siitä, että myöskin naisilla pitäisi olla tämmöinen taloudellinen itsenäisyys, että he voi paremmin niin kuin päättää omista asioistaan, niin siinä mielessä tietenkin on hyvä kysymys, että miksi tämä ulkomaalaistaustaisten naisten työllisyysaste on näinkin matala. Ja tämähän näkyy kaikissa taustamaaryhmissä, että eroa on joissakin ryhmissä enemmän, joissakin vähemmän. Sitten ensimmäisestä tulee tietysti mieleen, että voisiko tässä syynä olla tämä koulutus, erilainen, että miehillä ja naisilla niin erilainen koulutusrakenne, kun tiedämme kaikki, että koulutus vaikuttaa työllistymismahdollisuuksiin. Mutta nyt kun katsotaan ensinnäkin, jos katsoo ulkomaalaistaustaisia ja suomalaistaustaisia henkilöitä tässä heidän koulutusrakennettaan 20-54-vuotiaiden joukossa, niin ensinnäkin nähdään, että tässä ei ole hirveän suuria eroja naisilla, että siellä, miehillä, että siellä on korkea-asteen koulutusta on jotakuinkin yhtä paljon ulkomaalaistaustaisilla suomalaistaustaisilla miehillä. Ja vaikka ulkomaalaistaustaisilla naisilla tämä korkea-asteen koulutuksen suorittaneiden osuus on selvästi pienempi kuin suomalaistaustaisilla, niin heitä on kuitenkin enemmän tässä porukassa kuin ulkomaalaistaustaisia miehiä. Sitten taas toisaalta täällä on näitä enintään alemman perusasteen, eli meikäläisittäin ala-asteen korkeintaan suorittaneita tai peruskoulun suorittaneita huomattavasti enemmän ulkomaalaistaustaisissa, mutta nämä sukupuolierot ei ole kovin suuria, eli ne ei sillä lailla näin äkkiseltään niin kuin oikeasti selitä tätä työllisyysasteiden eroa ulkomaalaistaustaisilla miehillä ja naisilla. Ja Liisa puhuu tästä varmaan vielä enemmän. Mutta sitten kun katsotaan tätä näin, että miten nämä Tarjalla jo vilahti varmaan siinä, että miten tämä koulutusaste vaikuttaa työllisyysasteisiin, kaiken kaikkiaan ulkomaalaistaustaisilla, mutta nyt jos katsotaan tässä naisten ja miesten kohdalla erikseen, niin nähdään, että miehillähän tämä on ihan selkeä tämä yhtälö, että mitä parempi koulutus, niin sitä parempi työllisyysaste sekä ulkomaalaistaustaisilla että suomalaistaustaisilla miehillä. Sen sijaan naisilla tässä kiinnittyy huomio siihen, että jopa niillä ulkomaalaistaustaisilla naisilla, joilla on korkea-asteen koulutus, niin tuo työllisyysaste jää suhteellisen matalaksi suomalaistaustaisiin verrattuna. Ja sitten tämä ryhmä tästä näin, nämä alempi perusaste tai vähemmän, niin tällähän tämä työllisyysaste on, voi sanoa, jopa melkein olematon meidän yleisiin asteisiin verrattuna.
No entä sitten kielitaito, silläkin on yhteyttä työllistymiseen, että selittäisikö se sitten, että naiset, miehillä on niin paljon parempi kielitaito kuin naisilla ja sen takia miesten työllisyys on parempi kuin naisten. No ei oikeasti, koska taas tässä kuviossa nähdään, että miesten joukossa on enemmän näitä, joilla suomen tai ruotsin kielen taito on ihan aloittelijan tasolla, ja sitten taas naisten joukossa on enemmän tämmöisiä, jotka puhuu suomea tai ruotsia edistyneellä tasolla tai äidinkielen tasoisesti. Ja ajatushan tosiaan on, tulee usein esille, että tämä kielitaito parantaa näitä työllistymismahdollisuuksia selvästi. Ja kyllähän se siis pitää paikkansa, erityisesti naisilla. Mutta että näette tässä kuviossa, että tässä on miehet on tässä ylhäällä sen mukaan, että minkälainen heidän suomen tai ruotsin kielen taitonsa on. Niin tässä on aika yllättävää tämä, että nämä erot eivät ole kuitenkaan hirveän suuria, että täällä on aloittelija jopa sellaisten ulkomaalaistaustaisten miesten joukossa, joille suomen tai ruotsin kielen taito on ihan aloittelijan tasoa, niin työllisyysaste on sellaista 73%, että se ei ole juurikaan korkeampi näillä, joilla on äidinkieli tai edistyneellä tasolla tämä työllisyys. Että se kielitaito ei miehillä kauheasti vaikuta tähän työllisyysasteeseen. Sen sijaan naisilla on ihan selkeä yhteys. Eli jos on äidinkielen tai edistyneellä tasolla puhuva ulkomaalaistaustainen nainen, niin nämä työllistymistodennäköisyys on erittäin korkea, lähes sama, työllisyysaste lähes samassa kuin suomalaistaustaisilla naisilla. Ja sitten taas, jos katsotaan noita aloittelijan tasoisia, niin siellä ainoastaan alle 40% on työssä työllisiä ja puolet on työvoiman ulkopuolella. Ja tämä on tietysti mielenkiintoinen kysymys, että miksi tämä on näin erilaista, mutta se selittyy osittain tällaisella ammatillisella segregaatiolla. Eli naiset työskentelee useammin sellaisilla aloilla, niin kuin palvelualoilla ja hoitotyössä, missä siis tällä suomen ja ruotsin kielen taidolla on paljon enemmän merkitystä, tai että se on hyvin tärkeää, että siellä on hyvä kielitaito. Miehistä sitten taas etenkin, kun Tarja näytti näitä, että joka neljäs on erityisasiantuntija, niin siellä on paljon näitä luonnontieteen erityisasiantuntijoita, siis tekniikan alan, IT-alan erityisasiantuntijoita, jotka saattaa työskennellä usein myös sellaisissa firmoissa, missä työkielenä on englanti, eli siis sitä suomea ja ruotsia ei niin edes tarvitakaan. Sitten taas naiset, jotka työskentelee erityisasiantuntijoina, on useammin lääkäreitä, opettajia, tämmöisiä, missä taas se suomen kielen tai ruotsin kielen taito on hyvin tärkeä. Mutta tässä nyt on ehkä tämmöinen niin kuin hyvä kiinnittää huomio siihen, että erityisesti niin kuin naisten kohdalla, en väheksy tätä miesten kohdallakaan kielitaidon merkitystä, mutta erityisesti naisten kohdalla, se on aika ratkaisevaa, että miten suomi ja ruotsi sujuu. Ja tässä olikin näitä yleisempiä ammatteja työllisillä. Mutta nyt kun sitten tullaan tähän, niin ruvetaan sitten katsomaan iän mukaan näitä työllisyysasteita, niin tässä alkaa jo sitten vähän niin kuin piirtyä sitä kuvaa siitä, että mikä mahdollisesti täällä nyt selittää näitä ulkomaalaistaustaisten naisten alhaista työllisyysastetta. Eli kun katsotaan iän mukaan, niin tuolta lähtee nuo kaikki käyrät tuolta nuorten ikäryhmästä ylöspäin kohti korkeampaa työllisyyttä, mutta sitten naisilla tapahtuu jotakin tuossa 25 vuoden kieppeillä, eli työllisyysaste ei enää lähdekään nousemaan, vaan jää aika tuollaiselle tasaiselle tasolle, ja sitten se rupeaa nousemaan pikkasen vasta tuossa 40-vuotiailla naisilla. Eli tämä on nyt varmaan aika ilmeistä, että siinä on tämmöisiä perhesyitä sitten takana. Eli ihan selkeästi tämä äitiys alentaa ulkomaalaistaustaisten naisten työmarkkinoille osallistumista, vaikka kuten tuossa alussa mainitsinkin, niin meillä on tämä julkinen päivähoitojärjestelmä ja sillä lailla, että sen ei pitäisi olla esteenä. Mutta varmasti tässä on taustalla myös sitten semmoisia kulttuurisia tekijöitä ja siitä, että mitä ajatellaan, että minkälainen on hyvä äiti ja mikä on tavallaan se normi sitten siitä, että missä vaiheessa äiti voi lähteä töihin. Mutta myös monia muita syitä, joihin tulen kohta. Mutta tässä tosiaan nähdään, että suomalaistaustaisilla naisilla niin tämä työllisyysasteet nousee tuonne lähes 90% siinä vaiheessa, kun nuori lapsi on noin 3-vuotias. Et sitä nuorempien lasten äidillä työllisyysaste on tosi vaan reilu 50%. Mutta näillä ulkomaalaisista taustaisilla naisilla niin tämä työllisyysaste ei lähde niin kuin nousemaan kauhean korkealle näilläkään naisilla, joilla nuori lapsi on jo vähän vanhempi. Ja tämä lasten lukumäärä vaikuttaa myös siihen. Suomalaistaustaisilla tässä ei ole juuri hirveästi eroa siinä, että onko 1 vai 3 alaikäistä lasta. Työllisyysasteet on tuossa 80% kieppeillä,
Mutta ulkomaalaistaustaisella naisella selkeästi toi, että jos lapsi alkaa olla 3 tai enemmän, niin se työssäkäynti on jo sitten huomattavasti harvinaisempaa. Tässä on eroja jälleen taustamaaryhmien mukaan. Joissakin enemmän tämä äitien ja ei-äitien erot ja joissakin vähän pienemmät. Tässä tietysti kiinnittyy huomioon, että ennen kaikkea tämä Lähi-Itä ja Afrikka-ryhmästä, niin tämä äitien ja lapsettomien naisten nämä työllisyysasteiden erot on varsin suuret. Ja nyt kun me ollaan tätä sitten pohdittu, että miksi tämä työllistyminen sitten on näin vaikeaa, niin sen kun tarkastellaan tätä työllistyminen tai töihin hakeutuminen on niin matalaa, niin kun tarkastellaan tosiaan näitä nuorehkoja ei-työllisiä äitejä, ulkomaalaistaustaisia äitejä, joiden lapset on alle kouluikäisiä, niin täältä rupeaa löytyä tällaisia niin kuin yhtymäkohtia. Eli siellä on noin kolmannes on hyvin matalasti koulutettuja, on suorittaneet korkeintaan perusopetuksen oppimäärän. Siellä on myöskin tämmöisiä luku- ja kirjoitustaidottomia henkilöitä varmasti joukossa, joilla siellä on ihan muutaman vuoden koulunkäynti vaan takana. Suomalaistaustaisille äideille tässä ryhmässä tämä on huomattavasti harvinaisempaa. Lähes joka kolmannella ei ole minkäänlaista työkokemusta, aiempaa työkokemusta, jolloin se työllistyminen on totta kai vaikeampaa. Tästä muuten puuttuu yksi ranskalainen viiva, se on johonkin hävinnyt, ja se oli sitä, että noin kolmannes näistä äideistä, nuorehkoista, alle kouluikäisten lasten ei-työllisistä äideistä, niin heidän kielitaitonsa on aloittelijan tasoa, eli siis se kielitaito on siellä myöhemmin. Siellä ei ole työkokemusta, ei ole kielitaitoa, ei ole koulutusta. Ja tämä varhainen perheellistyminen tavallaan liittyy siihen, eli kun perheellistyminen tapahtuu hyvin varhain, niin silloin totta kai työllisyyttä, koulutusta ja työkokemusta ei kerry. Ja sehän on tavallaan, se on niin kuin biologisesti, se on hyvä saada lapset nuorina, se on meille näin demografisesti se on hyvä, meillä väestö ikääntyy, se on hyvä juttu, että ihmiset on rohkeita perustamaan perhettä nuorella iällä, mutta se voi näille naisille sitten kostautua niin kuin siinä myöhemmässä työllistymismahdollisuuksissa ja tämmöisen taloudellisen itsenäisyyden saavuttamisessa. Se on sinänsä ihan ymmärrettävää sillä lailla, että jos ei koe, että on itsellä kauhean hyviä mahdollisuuksia työmarkkinoilla ja tuntuu, että on vähän umpikuja siinä suhteessa, niin se on ihan ymmärrettävää, että silloin se äitiys näyttäytyy sillä lailla niin kuin mielekkäänä vaihtoehtona, että sehän on kuitenkin sitten semmoinen äidin status ja näin on kuitenkin sitten sellainen hyvä asia. Eli senkin vuoksi saatetaan jossain ryhmissä kiirehtiä niin kuin sitä lasten hankintaa sen sijaan, että panostettaisiin niin kuin siihen koulutukseen ja työkokemuksen hankkimiseen ennen perheellistymistä. Eli tämä on niin kuin semmoinen kohta, missä ehkä pitäisi ajatella myöskin, että nuoria naisia, ulkomaalaistaustaisia naisia tulisi niin kuin rohkaista enemmän hankkimaan ensin sitä jonkun verran sitä koulutusta ja työkokemusta ennen perheellistymistä. Mutta joka tapauksessa kuitenkin näiden äitien ja suomalaistaustaisten äitien niin kuin samassa elämäntilanteessa, niin heidän välillä ei juurikaan ollut eroa siinä, että kuinka moni olisi halunnut töihin tai olisi ollut valmis aloittamaan työt. Et se oli jotakuinkin yhtä yleistä, että noin puolet oli sitä mieltä, että mielellään lähtisi töihin. Mutta sitten taas näistä ulkomaalaistaustaisista naisista, niin noin puolet piti tänä suurena esteenä tähän työllistymisensä sitä heikkoa kielitaitoa, joka ei tietenkään parane, jos ollaan siellä kotona lasten kanssa. Mutta sitten tämmöisiä positiivisempia kuvia tähän loppuun vielä, eli myöskin tämä äitien työllisyys paranee selkeästi maassa asumisen myötä. No meillähän on tämmöinen poikkileikkausdata tietenkin, mutta tässä nähdään, että ne äidit, jotka on asuneet Suomessa yli 10 vuotta, niin siellä alkaa olla toi työllisyysaste jo lähes samaa, riippumatta siitä, että onko niitä alle 18-vuotiaita lapsia vai ei, ja rupeaa lähentelemään tätä suomalaisten naisten työllisyysastetta. Miehillä tämä maassa asumisaika ei niin vahvasti vaikuta siihen työllistymiseen, ehkä just siitä syystä, että tämä on tämmöinen poikkileikkausdata, niin se ei niin selkeästi siinä näy, mutta isillä se myöskin näkyy, ja sitten nimenomaan pakolaistaustaisilla henkilöillä näkyy tämä, että mitä pidempään Suomessa on oltu, niin sitä korkeammat työllisyysasteet. Se, miksi se ei miehillä näy niin yksioikoisesti, liittyy varmaan myös siihen, että miehistä kuitenkin neljännes on tullut Suomeen työperäisistä syistä, eli on ihan luonnollista, että siinä vähänkin aikaa Suomessa asuneissa miehissä on paljon työllisiä, koska he on tulleet tänne just töihin. Mutta yhteenvetona vielä, että ulkomaalaistaustaisten väestön heikko työllistyminen
koskee siis erityisesti naisia, ja sen takia niin kuin helposti tulee, niin kuin, tämä niin kuin unohtuu helposti, jos puhutaan vaan siitä, hoitaa vaan sitä, että ulkomaalaistaustaisella väestöllä on se työllisyys on niin, kuin niin paljon heikompaa kuin suomalaistaustaisella. Tämä niin kuin erityisesti tämä koskee naisia. Mutta sitten taas toisaalta suhteellisuuskin on hyvä muistaa, että ei tämä nyt eurooppalaisittain ole mitenkään kauhean hälyttävä tämä tilanne. Ja tämä alhainen työllisyys naisilla yhdistyy äitiyteen, heikkoon kielitaitoon, matalaan koulutukseen, lyhytaikaiseen maassaoloon. Eli tässä on niin kuin selkeästi sellainen tilaus sille, että kielitaitoa pitäisi saada kohennettua tavalla tai toisella, ammatillista ja jopa perusasteen koulutusta tähän ryhmään on syytä kohdistaa. Ja nämä haasteellisia ryhmiä Suomen tai tässä tämän äitiyden ja työllisyyden suhteen on nämä naisten kohdalla on nämä suomen ja ruotsin kielen taidoltaan aloittelijat, vähän aikaa asuneet alle 18-vuotiaiden lasten äidit ja erityisesti täältä Lähi-Itä-Afrikka maantieteelliseltä alueelta tulleet naiset, joiden koulutustaso on keskimäärin hyvin matala. Mutta että tämä hyvä kielitaito edistää myös pienten lasten äitien työllisyyttä ja maassa asumisen keston myötä tämä työllisyys yleensä sitten paranee. Siihen voi vaikuttaa myöskin tietysti tämä sukupuoliroolien muuttuminen ehkä siihen suuntaan. Kiitos.